Tervehdys vaan kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Juho Ruotsalainen, tulen Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta, jossa mä parhaillaan teen väitöskirjaa journalismin tulevaisuudesta, eli mä pyrin tulevaisuuden tutkimuksen käsitteitä ja menetelmiä ja teorioita hyödyntämällä ennakoimaan sitä, että mihin suuntaan journalismi nyt lähitulevaisuudessa seuraavan 10 vuoden aikana tulee kehittyyn. Mä erityisesti keskityn yrittäjätoimittajiin, eli tavallaan niin kuin yritän yrittäjätoimittajia tällaisena niin kuin, journalismin edelläkävijöinä tavallaan tutkimalla hahmottaa sitä, mihin suuntaan journalismi voisi laajemminkin olla kehittymässä. Mutta tänään olisi tarkoitus käsitellä vähän laajemmasta näkökulmasta sitä, mihin niin kuin media on muuttumassa. Mä tässä esityksen alussa esittelen muutaman sellaisen trendin tai kehityssuunnan, jotka on niin kuin aika uusia ja mun mielestä erityisen kiinnostavia. Sen jälkeen mä esittelen tai käsittelen vähän sitä, miten asiantuntijat näkee, että mitkä niin kuin kehityskulut vaikuttaa median kehitykseen ja erityisesti journalismin kehitykseen nyt lähitulevaisuudessa. Ja erityisesti just sellaisiin niin kuin ne on tavallaan niin kuin trendejä, kehityssuuntia, mutta ehkä sellaisia myös epäjatkuvuuksia, jotka jollain tavalla rikkoo sellaista niin kuin sitä, mihin, miten media tänä päivänä toimii ja kehittyy. Ja sitten lopuksi mä esittelen vielä, tai tavallaan tiivistän tämän esityksen pohjalta kolme sellaista skenaariota vaihtoehtoista tulevaisuutta vuodesta 2030. Miten Suomessa, niin kuin, mihin suomalainen media voi tässä kuluvan 10 vuoden aikana kehittyä. Ja sitten olisi näiden skenaarioiden kohdalla ajatus, että te voisitte myös äänestää vähän niistä, että mitä ne kuulostaa. Tulevaisuuden tutkimuksessa yksi niin kuin lähestymistapa, millä ennakoidaan asioita, on tämmöinen niin kuin tällaiset aikalaisanalyyttiset käsitteet, eli sellaiset käsitteet, jotka jollain tavalla tiivistää näennäisesti irrallisia kehityskulkuja, jollain tavalla niin kuin tiivistää ajan henkeä. Ja yksi mikä on mediankin kannalta, median kehityksen kannalta tosi oleellinen käsite, on tämmöinen niin kuin jälkinormaali aika, ajatus tällaista epävakaasta jälkinormaalista ajasta, post-normal times. Tässä niin kuin normaalius ei ole tavallaan normatiivinen käsite, vaan se viittaa tavallaan tällaisen niin kuin normaalius viittaa siihen, että asiat kehittyy jollain tavalla ennustettavasti, asiat on jollain tavalla tuttuja ja kehitys on suhteellisen hidasta. Ja taas sitten jälkinormaali aika on sen vastakohta, eli kehitys on hyvin arvaamatonta, ennakoimatonta, maailmasta tulee monella tavalla niin kuin outo ja tosi moni asia muuttuu nopeasti ja muutokset kytkeytyy toisiinsa myös yllättävillä tavoilla. Jos mä ajattelen muutaman tällaista niin kuin teemaa tämän jälkinormaalin käsitteen kautta, vaikka talousjärjestelmä, 2008 niin kuin finanssikriisi, talouskriisi, vaikka siitä ollaan jo aika pitkällä selvitty, niin kyseenalaisti oikeastaan koko markkinatalouden sellaisen niin kuin varmuuden, koska sitä ennen ajateltiin, että markkinatalous toimii niin kuin itsestään ja korjaamat virheensä. Niin nyt vaikka tästä niin kuin akuutista kriisistä on päästy yli, niin kuitenkin tämä tavallaan taloudellinen epävarmuus säilyy, että markkinatalouteen ei sillä tavalla voi luottaa. Se voi romahtaa periaatteessa minä hetkenä hyvänsä. Työ on niin kuin kyseenalaistunut monella tavalla. Nyt ainakin 10 vuotta ollaan puhuttu työn prekaarisoitumisesta, työn epävakaistumisesta, epätyypillistymisestä. Työtehtävät muuttuu ihmisillä jatkuvasti. Työssä on niin kuin siinä mielessä monenlaista epävarmuutta. Sitten kun siirrytään tulevaisuuteen, tulee robotisaatio, tekoäly, se on iso kysymys, että miten nämä tulee muuttamaan työtä. Miten ne tulee korvaan työtä, mutta sitten myös miten ne tulee, niin kuin, minkälaisia uusia työtehtäviä, uusia ammatteja ne tulee luomaan. Se on iso tällainen epävarmuusalue. Sitten teknologia tietenkin muuttuu valtavaa vauhtia, ylipäätään tieto- ja kommunikaatioteknologia muuttuu jatkuvasti. Muorellakin tietenkin vie sitä eteenpäin. Alustapalvelut, jatkuvasti tulee uusia alustapalveluita ja uusia sovelluksia, jotka sitten muuttaa ihmisten sosiaalisia suhteita. Dataa kerätään valtavasti. Jos ajatellaan Facebookia, niin se on historiallisesti täysin ainutlaatuinen yritys, että millään yrityksellä ei ole aikaisemmin historiassa ollut niin suurta esimerkiksi käyttäjämäärää, asiakasmäärää kuin Facebookilla on, eikä samanlaista valtaa. Ja mä, niin kuin Facebook itsekään tuskin tietää, niin kuin,
mihin kaikkeen he ikään kuin pystyy tai mitä kaikkea niin kuin, heidän sovelluksellaan voidaan tehdä ja mitä yhteiskunnallisia seurauksia Facebookin käytöllä voi olla. Tai jotain vaikka nyt uusiutuva energia, että miten nyt näyttää siltä, että uusiutuvat energiat, erityisesti aurinkoenergia, pystyy korvaamaan hyvin pitkälle öljyn, kun tullaan niin kuin varsinkin kun lähestytään 2000-luvun loppua, 2100-lukua. Politiikka on kyseenalaistunut, perinteiset puolueet on menettänyt asemiaan, on Brexit, Trump, tämän tyyppiset. Kansallisvaltio on jo pitkään niin kuin menettänyt tavallaan sen itsestään selvän asemansa. Geopolitiikka muuttuu valtavasti, Venäjän käytös muuttuu yhä arvaamattomammaksi. Kybersodankäynti, jotkut puhuu jopa niin kuin, että on meneillään kolmas maailmansota, joka tavallaan tapahtuu verkoissa ja suurelta osin kansalaisilta näkymättömissä. Ilmastokatastrofi tietenkin kyseenalaista koko niin kuin tämän nykyisen elämäntavan. Ja kaikki tämä välittyy ihmisen identiteettiin. Ihmisen identiteetti, sellainen niin kuin eksistentiaalinen varmuus on tavallaan kadonnut. Tällaiset, niin kuin, minkä varan ihmiset aiemmin rakentanut identiteettiään, palkkatyö, ydinperhe, kansallisuus, tämän tyyppiset asiat on menettänyt sellaisen itsevarman, itsestään selvän luonteensa. Ja tästäkin on toki puhuttu jo pitkään, mutta siis media on mediateknologiat, mediavälitteiset yhteisöt on sellainen niin kuin potentiaalinen alue, joka voi nousta korvaamaan näitä perinteisiä identiteetin lähteitä. Ups. Eli siis identiteetti, tämä mun esitys oikeastaan niin kuin lähtee tästä, että se on niin kuin median tulevaisuuden avainkäsite hyvässä ja pahassa. Just siinä mielessä, että se korvaa näitä vanhoja identiteetin lähteitä. Meistä kaikista on tullut tällaisia niin kuin identiteettikyborgeja, jotka tavallaan lisää jatkuvasti vaikutteita oman identiteettinsä niin kuin erilaisissa verkostoissa, digitaalisissa yhteisöissä. Ja identiteetistä on myös siinä mielessä tullut niin kuin tosi joustava, ehkä tämmöinen niin kuin tietynlainen yksilöllinen identiteettikäsitys myös murtuu, että tavallaan yksilön ja lähiyhteisön ja, tai yhteisöjen ja niin kuin verkostojen rajat alkaa häilyä. Ja sosiaalinen media on ennen kaikkea identiteettiteknologia. Sosiaalisen median alustat on tehty tavallaan sillä ajatuksella, että se ihmiset rakentaa sen varassa identiteettiään. Kaikki, mitä ihmiset tekee, kaikki tykkäykset, kaikki jaot, kaikki, mitä ihmiset kuluttaa, on lopulta identiteetin rakentamista. Mutta identiteetti ei välttämättä ole niin kuin pelkästään yksilöllinen kysymys, vaan voin niin kuin yksilöiden varaan alkaa, ja on tietenkin nyt jo noussut tällaisia vertaisyhteisöjä, peer-to-peer-yhteisöjä. Jos ajatellaan jotain Instagram-julkisten ympärillä rakentuvia yhteisöjä, Wikipediaa, Wikipedian editoijia, tai vaikka lisää kaupunkia Helsinkiin, Facebook-ryhmää. Ne on kaikki esimerkkejä tällaisista vertaisyhteisöistä. Ja vaikka ne nyt on nykyisyydessä suht niin kuin marginaalinen ilmiö, niin nämä vertaisyhteisöt voi olla sellainen niin kuin mediateknologioiden tukema iso yhteiskunnallinen murros, että tulevaisuudessa yhä useimmat yhteiskunnan alueet voi järjestää tällaisten vertaisyhteisöjen varassa. Vaikka nyt työtä voi syntyä siitä, että niin kuin harrastusyhteisöt muovaa harrastuksistaan tuottavaa toimintaa. Tulevaisuuden tutkimuksen suomalainen pioneeri Pentti Malaska puhui jo 80-luvulla siitä, että tietoyhteiskunnan jälkeen siirrytään tällaiseen vuorovaikutusyhteiskuntaan, jossa taloudellinen tuotanto ja ylipäätään kun yhteiskunnan niin kuin järjestäytyminen rakentuu ihmisten välisen vuorovaikutuksen varaan. Ja nythän tämä on siinä mielessä toteutunut, jos ajatellaan maailman suurimpia yrityksiä, pörssiarvolta suurimpia yrityksiä. Monet niistä on nimenomaan niin kuin vuorovaikutukseen liittyviä. Tähän liittyy myös jatkuva uuden oppiminen, että niin kuin puhutaan myös kognitiivisesta kapitalismista, joka tulee tässä niin kuin vuorovaikutusyhteiskunnassa. Eli ihmisten täytyy jatkuvasti kehittää itseään, jatkuvasti kehittää niin kuin uusia taitoja, joita voisi mahdollisesti hyödyntää myös työelämässä. Ja tämä tietenkin tapahtuu tämä uuden oppiminen erityisesti eri medioiden kautta. Podcastit esimerkiksi on tästä jonkunlainen heikko signaali, että usein ihmiset kuuntelee podcasteja niin kuin nimenomaan hyötymielessä, lenkillä tai sellaisessa tilanteessa, missä ei niin kuin oikein muuta voi tehdä, niin kuin tiskatessa ja muuta vastaavaa. Niin se on tämmöinen podcastin tämmöinen niin kuin itsekehittämisen muoto. Ää,
se niin kuin uutisia kulutetaan yhä enemmän sosiaalisen median kautta. Tuossa näkyy tässä vasemmassa laidassa on nuoret, vanhat. Tuossa näkyy, että noin 30% globaalisti alle 34-vuotiaista, niin sosiaalinen media on niin kuin tärkein uutislähde. Ja netti ylipäätään on yli 60% alle 34-vuotiaista. Tämähän, niin kuin vaikka tämä on aika itsestään selvä, niin tämä on kiinnostava niin kuin ilmiö, että jos lähtee siitä, että netti ja sosiaalinen media on identiteettiteknologioita, niin se on kiinnostava kysymys, että miten se sitten vaikuttaa uutisiin, millä tavalla uutisia aletaan niin kuin tuottaa tämä silmällä pitäen. Mutta se, mikä on kiinnostavaa, tämä graafi oikeastaan kyseenalaistaa, minkä mä äsken sanoin, siinä mielessä, että viimeisen 2 vuoden aikana itse asiassa sosiaalisen median osuus uutiskulutuksesta on vähentynyt. Brasiliassa, Yhdysvalloissa, Britanniassa, Ranskassa, kaikissa näissä ihmiset kuluttaa aiempaa vähemmän uutisia sosiaalisen median kautta. Mutta tämä johtuu oikeastaan täysin siitä, että Facebookin asema uutisten välittäjänä on pienentynyt. 6% laskenut globaalisti viimeisen 2 vuoden aikana. Mutta Facebookin tilalle on tullut niin kun uusia, pienempiä sosiaalisia medioita tai sovelluksia. WhatsApp, Instagram, Snapchat erityisesti, jotka on niin kun pikkuhiljaa alkanut tulla niin kun myös uutismarkkinoille. Jos katsotaan ylipäätään sisältöä, ei pelkästään uutisia, niin nämä pienet sovellukset on kasvanut aika jyrkästi viimeisen 4 vuoden aikana, kun taas Facebook on pysynyt varsin tasaisena sen käyttö. Ja erityisesti WhatsApp on niin kuin tässä noussut. Ja Snapchat siinä mielessä, että se on niin kuin näistä ehkä niin kuin uusin yritys ja uusin sovellus, ja erityisesti nuorten suosissa tietenkin. Mutta se mikä niin kuin, tämä on mun mielestä se, niin kuin, jos pitäisi yksi trendi valita tästä päivästä, että mikä on niin kuin olennaista, niin mun mielestä tämä on tosi tärkeä ilmiö, eli se, että sisältöjen ja uutisten kulutus siirtyy isoilta alustoilta, Facebookin, Twitterin kaltaisilta alustoilta, pienempiin, suljetumpiin alustoihin. Tämä on niin kuin siinä mielessä tärkeää, että tämä vaikuttaa sosiaalisiin suhteisiin, miten ihmiset on tekemistä toistensa kanssa. Eli nämä entistä pienemmät suljetummat alustat tukee tällaisia entistä eriytyneempiä elämäntapa-, arvo- ja intressiyhteisöjä. Eli tämmöisiä voisi sanoa niin kuin jonkinlaisia kuplia. Tämä mahdollisesti voi lisätä kiinnostusta uutisiin, jos näiden alustojen kautta pystytään tekemään uutisia kiinnostavammin, varsinkin nuorille. Mutta se on tietenkin iso kysymys, että minkälaiset algoritmit näitä pieniä alustoja pyörittää. Et räätälöikö ne sisältöä hyvin tarkasti silleen niin kuin persoonan mukaan, jolloin ihminen ei välttämättä saa tietoa sen oman pienen elinpiirinsä ulkopuolelta, vai tehdäänkö algoritmit niin, että ne niin kuin välittää sisältöjä myös niiden niin kuin välittömien kiinnostuksen kohteiden ulkopuolelta. Mutta tutkimukset, jos tästä kuplaantumisilmiöstä on Suomessakin puhuttu paljon viime aikoina, niin jos katsoo tutkimuksia, niin sosiaalisen median kehitys viittaa sekä kuplaantumiseen että niin kuin uutislähteiden laventumiseen. Ihmiset, jotka saa uutisia sosiaalisesta mediasta, niin käyttää, tai siis heidän uutislähteensä on laajempia kuin he jotka ei käytä sosiaalista mediaa uutislähteenä. Eli tässä mielessä niin kuin sosiaalinen media rikkoo kuplia. Ihmisten uutislähteet rikastuu sosiaalisessa mediassa. Mutta sitten taas toisaalta kuplantumista tapahtuu siinä mielessä, että sosiaalinen media ohjaa ihmisiä tällaisiin just vertaisyhteisöihin, samanmielisten yhteisöihin, joiden kautta niitä ehkä niin kuin uutisia myös sit tulkitaan yhä enemmän. Tämä on mun mielestä niin kuin kauhean semmoinen kiinnostava kehityskulku ja semmoinen vasta tosi aluillaan oleva kehityskulku, jonka seurauksia ei vielä niin kuin tiedetä, jotka näkyy ehkä kunnolla vasta 50 vuoden päästä. Mä puhuin noista, että miten asiantuntijat näkee journalismin ja median tulevaisuuden. Nieman Lab on tällainen Harvardin yliopiston
journalismin tulevaisuuteen keskittyvä yksikkö, joka varmaan osalle onkin tuttu. He julkaisevat vuosittain noin 200 asiantuntijalta arvioita siitä, että miten he näkevät, että journalismi kehittyy seuraavan vuoden aikana ja ylipäätään lähitulevaisuudessa. Mä käytän tätä uusinta, eli 2017 aineistoa omana aineistona. Mä poimin jokaisen näiden Jemalabin käyttämien asiantuntijoiden ennusteista tai teksteistä yhden tai useamman ennusteen, ja sitten mä jaoin ne sisällä mukaan luokkiin, josta muodostui lopulta 8 niin kuin, luokkaa, jota voisi pitää tällaisena journalismin keskeisinä niin kuin, nousevina trendeinä. Et tulevaisuuden ennakoiminen on tosi vaikeaa, ja varsinkin tällaisten niin kuin, olennaisten ilmiöiden seuraaminen on tosi vaikeaa, mutta just asiantuntijoita kysymältä, niin kysymällä saa helposti semmoista jollain tavalla, niin kuin, ei voi sanoa varmaa tietoa, mutta ainakin perusteltua tietoa, että miten asiat voi kehittyä tulevaisuudessa. Mä nyt esittelen jokaisen näistä luokista vuorollaan, ja sitten tosiaan lopuksi käyn läpi ne skenaariot, mitä mä oon näiden trendien ja luokkien pohjalta tehnyt. Eli nyt näiden otsakkeiden alla oleva sisältö on lähes täysin näistä niin kuin Niemenlabin ennusteista poimittu. Mutta ensimmäinen luokka, trendi, kehityssuunta on median ja journalismin moniarvostuminen ja monimuotoistuminen. Tämä on siinä mielessä tärkein ja merkittävin näistä trendeistä. Tähän niin kuin sijoittu hyvin, hyvin iso osa näistä ennusteista. Täällä siis viitataan genrejen, tyylien, arvojen, tuottajien, näin poispäin, monipuolistumiseen ja moniarvostumiseen. Tätä ajaa ennen kaikkea uudet tuottajat, just uudet tämmöiset pienet mediayritykset, uutisyritykset, startupit, jotka tavallaan tekee sellaista, mitä vanhat perinteiset mediayritykset ei tee. Jos ajatellaan vaikka tämän poliitikon EU:ta, joka käsittelee EU-politiikkaa, keskittyy siihen pelkästään. Se on sellainen alue, mitä niin kuin perinteiset mediat, vaikka ne toki raportoi EU:sta, niin ne ei, yksikään niistä ei mitenkään keskity EU:hun. Tai sitten niin kuin erilaiset NS-vähemmistömediat, people of color-mediat, tuo julkisen keskustelun aivan uusia näkökulmia. Just uudet alustat, sovellukset, moni arvostaa, moni muotoistaa mediaa, journalismia. Siinä mielessä ne niin kuin mahdollistaa uusia asioita, mahdollistaa uusia tyylejä, myös kannustaa ilmaisemaan uusilla tavoilla. Tätä ajaa myös algoritminen kohdentaminen ja sen tehostuminen. Nyt tässä, kun tuli tämä Cambridge Analytica paljastus, miten tämä yritys oli Facebookista haalinnut valtavat määrät käyttäjädataa ja tehnyt sen pohjalta hyvin tarkkoja psykologisia profiileja, jonka avulla he sitten kohdenti vaalimainontaa, joka hyödytti Trumpia. Niin tämä on semmoinen ihan yleinen niin kuin teknologia, yleinen käytäntö, mikä lähivuosina varmasti yhä enemmän tulee siirtymään myös uutismaailmaan, journalismiin, ylipäätään mediasisältöjen kohdentamiseen. Eli ihmiset tehdään tosi tarkkoja psykologisia profiileja ja pystytään entistä tarkemmin sit sekä kohdentamaan sisältöjä ihmisten mieltymysten, arvojen, tarpeiden näin poispäin mukaan, mutta sitten myös tuottamaan sisältöjä niin kuin suoraan palvelemaan tiettyjä yleisöryhmiä. Eli tämä myös moniarvostaa, monipuolistaa mediamaailmaa ja journalismia. Ja sitten mikä on kiinnostavaa, että tätä personointia voidaan käyttää myös ikään kuin itseään vastaan, eli niin kuin laajentaa ihmisten kuplia, syöttää sellaista sisältöä, mitä ihmiset ei muuten välttämättä itse hakisi, osaisi etsiä, kuluttaa ja täyttää just niitä, niin kuin, joku algoritmi voi havaita ihmisen niin kuin käyttäytymisessä sellaisia aukkoja, tiedon kulutuksessa aukkoja, joihin sitten voidaan, joita voidaan sitten paikata ikään kuin automaattisesti tällä niin kuin algoritmisella kohdentamisella. No, tämä moniarvostaminen koskee erityisesti uutisjournalismia, koska uutisjournalismihan on niin kuin hyvin pitkään ollut hyvin silleen tavalla kaavamaista. Että sitä on, tämä niin kuin objektiivinen uutisjournalismi on ympäri maapallon varsin tyyliltään varsin samanlaista. Niin siinä mielessä tämä niin kuin moniarvostuminen, monimuotoistuminen tulee muuttaa erityisesti journalismia. Et sisällöt ja ilmaisu, ääni, tyyli räätälöidään vaikka nyt eri alustalle erikseen tai eri kuluttajaryhmille sopiviksi.
No mitä tästä seuraa? No ainakin mediasta tulee jossain määrin entistä inklusiivisempaa. Yhä useammat äänet, arvot, maut ja niin poispäin pääsee esiin. Yhä useammat poliittiset äänet pääsee esiin. Julkinen keskustelu tässä mielessä rikastuu. Syntyy niin kuin paljon tällaisia omaehtoisia sukupuoli-, seksuaali-, etnistä ja muiden vähemmistöjen medioita, jotka nostaa julkisen keskustelun aivan niin kuin uusia kysymyksiä, uusia puhetapoja, uusia käsitteitä. Just tämä journalismin tyyli, siitä tulee tämmöistä, niin kuin ehkä tämmöistä objektiivista asiajournalismista vähän luovutaan. Journalismista tulee tyyliltään aiempaa epämuodollisempaa, tällaista jutustelevampaa, keskustelevampaa, vuorovaikutteisempaa. Mutta sitten taas, jos niinku negatiivisena kehityskulkuna ajattelee, niin kulttuuri varmasti pirstaloituu tämän myötä. Tosiaan jokaiselle kuluttaja, hyvin pienelle niinku kansalais- ja kuluttajaryhmille on omat mediansa. Ja selvästi sit voi vaikeuttaa vuoropuhelua eri ryhmien välillä. Tämä myös tarkoittaa sitä, että toimittajien ja mediakasvattajien ja muiden media-ammattilaisten osaamisvaatimukset kasvaa. Eli täytyy tuntea yhä tarkemmin erilaiset puhettavat, erilaiset käsitteistöt, erilaiset keskustelut, erilaiset tyylit, erilaiset arvot ja erilaiset niin kuin poliittiset näkemykset. Ja sitten toisena trendinä on tämä niin kuin totuuden jälkeisyys, miten se on tullut jäädäkseen, post-truth. Tämä post-truth tai totuuden jälkeisyys viittaa siis mis- ja disinformaation, eli joko valheelliseen tai harhaanjohtavaan informaatioon. Mutta se viittaa myös tämmöiseen niin yhteisesti hyväksyttien faktojen heikkenemiseen. Ei ole välttämättä enää samanlaista niin kuin yksimielisyyttä siitä, mikä on niin kuin tosi asioista kuin aikaisemmin. Mikä on osalta myös hyvä asia, koska se voi myös kyseenalaistaa auktoriteetteja ja kyseenalaistaa sellaisia niin kuin vakiintuneita totuuksia, mitkä ei välttämättä sitten tiedä paikkaansa. Sittenhän totuuden jälkeisyyteen liittyy myös laskeva luottamus instituutioihin. Se on niin globaalisti vuosi vuodelta oikeastaan ihmiset luottaa vähemmän niin kuin tällaisiin perinteisiin instituutioihin. Suomesta ei ole niin paha tilanne, että suomalaiset luottaa aika hyvin instituutioihin, mutta kyllä se Suomessakin on niin kuin laskusuunnassa. Mutta se miksi tämä on niin kuin tullut jäädäkseen, niin nämä Nieman Labin asiantuntijat, moni korosti sitä, että tämä on niin kuin nettiin ja digitaalisiin teknologioihin liittyvä rakenteellinen ongelma ja ilmiö, koska ei ole mitään keskusta tai keskushallintoa tai mitään niin kuin elintä, joka pystyisi kontrolloimaan keskustelua. Netissä kuka tahansa voi periaatteessa julkaista mitä vaan. Niin tavallaan tällaisessa kommunikaatiorakenteessa on tosi vaikea pitää yllä sellaista niin kuin jaettua käsitystä totuudesta. Lähitulevaisuudessa tämä tilanne tulee luultavasti vain paheneen, koska tekoälyjä erityisesti pystytään käyttämään äänen, videon ja valokuvien manipuloimiseen ja väärentämiseen. Varmaan moni muistaakin, mä en muista, onko se nyt viime vai pari vuotta sitten, tuli tämmöinen niin kuin tekoälyn avulla tehty Obaman puhe. Siis videopuhe, missä Obama piti puheen videolla. Ja se ei siis ollut millään tavalla aito, se oli täysin tekoälyn luoma. Ja sitä ei juurikaan, kyllä se jotain niin kuin hämärää oli, mutta sitä ei välttämättä kovin selvästi niin kuin katsoja olisi arvonnut, että se on väärennetty. Ja jos näin pystytään tekemään nyt, niin mitä sitten 5 vuoden päästä? Että tämä tulee varmasti olemaan niin kuin iso ongelma. Mutta sitten monet nämä asiantuntijat korosti sitä, että toisaalta nyt tästä niin kuin totuuden jälkeisyydestä, erilaista informaatiovaikuttamisesta, niin siitä ollaan entistä tietoisempia ja valheellisesta tiedosta. Ja nyt lähitulevaisuudessa alustayritykset, uutisorganisaatiot, koulut, kansalaiset, niin poispäin, etsii ratkaisuja yhdessä tähän ongelmaan. Ja informaatiovaikuttamisesta, vaikka nyt eri valtioiden informaatio sodankäynnistä, tulee journalismin keskeinen aihealue. Ja tämä on tietenkin myös tietenkin mediakasvattajien niin kuin tärkeä nouseva alue, että tämä on ihan omanlaisensa medialukutaidon haaste. Mutta sitten myös luottamuksen lisääminen ylipäätään yhteiskunnassa on tärkeää. Että jos luottamusta ei ole, jos ihmiset ei luota instituutioihin, niin silloin esimerkiksi faktantarkistuksella ei juuri ole tehoa, koska sitten ihmiset voi syyttää, että nämä niinku faktantarkistajat on niinku vääristyneitä. Että siinäkin on taustalla joku liberaalisalaliitto tai muuta vastaavaa. No tähän on listattu joitakin keinoja luottamuksen rakentamiseen ja niinku ylipäätään tämän
tavallaan totuuden jälkeisyyden torjumiseen. Mä en näitä nyt sen tarkemminkään läpi, mutta mikä mun mielestä ihan kiinnostava, mikä tuli parissa ainakin näissä ennusteissa esiin, että toimittajien persona on yhä avoimemmin läsnä uutisituissa ja toimittajat niin kuin kirjoittaa yhä enemmän omalla tyylillään. Se on vähän niin kuin ehkä epäintuitiivinen ajatus, koska voisi kuvitella, että nimenomaan tämä, niin kuin, tämä lisää epäluottamusta journalismia toimittajiin. Mutta tästä on niin kuin 90-luvun alusta jo tutkimukset, että miten ihmiset luottaa sellaisiin juttuihin usein, joissa toimittajan persona on jollain tavalla läsnä. Et sen takia vaikka televisio-uutisiin ihmiset luottaa enemmän kuin printti-uutisiin, koska he näkee sen toimittajan ja se toimittaja on läsnä siinä jutussa. Sitten toinen, mikä minusta oli kiinnostava keino tähän niin kuin luottamuksen rakentamiseen, post-truthin torjumiseen, on se, että mediaorganisaatiot, miksei muutkin organisaatiot, voi käyttää data-analytiikkaa niin kuin tällaisen kriittiseen itsereflektioon ja binoomien havaitsemiseen omasta toiminnasta. Eli organisaatiot kerätäänkin valtavasti dataa myös itsestään, jolla he pystyvät havaitsemaan jotain niin kuin puutteita omassa toiminnassa, binoomia omassa toiminnassa. Että toi esimerkiksi Hesari, kun oliko se nyt kesällä, kun heillä alkoi tämä ikään kuin kampanja, että he alkaa seurata, mikä prosenttiosuus jutuissa esiintyvistä ihmisistä on miehiä ja mikä naisia. Niin se on ehkä vähän tämän tyyppinen niin kuin ajatus taustalla myös. No sitten kolmantena trendinä on yhteistyön lisääntyminen ja tämmöinen verkostomainen yhteistyö erityisesti. Jos mediayritykset, varsinkin uutisorganisaatiot, on aiemmin ja on edelleen toki aika sulkeutuneita organisaatioita, niin nyt lähitulevaisuudessa mediayritykset alkaa tehdä yhä enemmän yhteistyötä toistensa, yleisöjen ja muiden toimijoiden kanssa. Ja erityisesti niin kuin jakan tietoa yhä avoimemmin muille toimijoille. Eli niin kuin journalismin ja mediayritysten rajat huokostuu. Journalismi ottaa vaikutteita muilta aloilta ja toisinpäin. Ja tämä yhteistyö, avoin tiedonvaihto, murentaa niin kuin vanhoja ammattinimikkeitä ja selkeitä työnkuvia. Ja vaikka kansalaisjärjestöt toki tekee nyt jo, mutta se tulevaisuudessa luultavasti vahvistuu, niin kansalaisjärjestöt alkaa tuottaa uutisia esimerkiksi. Ja journalismi, erityisesti sellaisia katvealueita, mitä perinteisesti uutisorganisaatiot ei kata. Just nämä niin kuin jaetut yhteisresurssit voi yleistyä, että mediaorganisaatio voi avata vaikka niin kuin raportointinsa tausta-aineistoja muille toimijoille käyttöön, että vaikka niin kuin kaikki haastattelut, mitä he tekevät, niin he voi niin kuin ikään kuin avoimena datana avata muiden käyttöön. Mun mielestä esimerkiksi Washington Post tekee tätä nyt, että he kun haastattelee ihmisiä juttuihin, niistä haastatteluista tietenkin pieni osa vaan tulee siihen itse juttuun, niin sitten he antaa tämän niin kuin haastattelumassan tarvittaessa muiden toimijoiden käyttöön. Ja tällaiset jaetut resurssit voi antaa niin kuin uutta valtaa, uutta merkittävyyttä erityisesti pienille toimijoille, mikä sitten voi niin kuin monipuolistaa tätä uutisekosysteemiä. Suomessa vaikka Ruskeat tytöt on tämmöinen kiinnostava media monessa mielessä, mutta myös siinä mielessä, että he niin kuin mieltä itsensä verkostoksi. Ei pelkästään mediaksi, vaan tämmöisessä verkostoksi, joka niin kuin voi tehdä eri asioita. He voi tarjota toimittajiaan eri medioiden käyttöön ja näin poispäin. MeToo oli tosi kiinnostava esimerkki niin kuin tästä yhteistyöstä, koska se oli oikeastaan niin kuin kansalaisten ja mediaorganisaatioiden yhteistyö. Et se oli vahvasti Twitter-vetoinen kampanja, mutta siinä myös perinteisellä medialla oli merkittävä rooli. Että, eli mä nyt ihan väärin muistan, niin New York Times oli se ensimmäinen media, joka varmensi näitä tämän elokuvatuottaja Weinsteinin häntä vastaan esitettyjä niin kuin syytöksiä. Ilman tätä niin kuin perinteisen median auktoriteettiasemaa tai tätä niin kuin sen nauttimaa luottamusta, niin MeToo-kampanja ei luultavasti olisi ollut niin iso kuin mitä sitten lopulta tuli. Tietenkin se perustui niin kuin kansalaisten niin kuin omaan toimintaan hyvin pitkälle muuten. Tähän yhteistyöön liittyy myös se, että toimittajat osallistuu yhä aktiivisemmin sosiaalisen median keskusteluihin, ehkä vastaan niin kuin lehden sivuilla esitettyyn kritiikkiin ja näin poispäin. Ja vaikka nyt edelleen, jos Hesari käyttää esimerkkinä, niin Hesari tekee tätä, että saattaa, niin kuin, jos Twitterissä keskustellaan jostain asiasta, niin sitten niin kuin heti tuoreeltaan tuoda jonkun oman näkökulmansa siihen. No, neljäntenä trendinä on tilausten ja jäsenyyksien yleistyminen, ja erityisesti se, mitä ne korvaa mainontaa tulonlähteenä. Tässä jäsenyydet viittaa tällaisiin, niin kuin,
mitä Guardian vaikka tekee, että Guardian jakaa, että Guardianin kaikki sisällöt on ilmaisia, mutta sitten heillä on tällaisia erilaisia jäsenyysmalleja, mistä ihmiset maksaa vapaaehtoisesti ja saan sen niin kuin vastineeksi jotain niin kuin muita etuja. Globaalisti mainostulot mediaorganisaatiolla on vähentynyt viimeisen 4 vuoden aikana. Tämä johtuu erityisesti siitä, että Facebook ja Google vie niin ison osan mainosmarkkinoista. Mutta sitten vastaavasti yleisöltä saatavat tulot on lisääntynyt, mikä on siis sille yllättäväkin tulos siinä mielessä, että usein ajatellaan, että kukaan ei enää maksa uutisista. Erityisesti viimeisen parin vuoden aikana, 2016 lähtien, eri maissa ympäri maailman ihmiset on yhä useammin maksanut uutissisällöistä. Tämä tietenkin liittyy tähän niin kutsuttuun Trump-bumpiin, eli kun Trump valittiin presidentiksi, niin ihmiset Yhdysvalloissa erityisesti halusi tietoa ja oli aiempaa valmiimpia maksamaan uutisista. Mutta tämä näkyy myös niin kuin muualla maailmassa. Mä en ole ihan varma, että mistä näin, niin kuin, tämä on aika jyrkkä nousu, mikä monessa on tapahtunut. Että selittääkö tämä niin kuin Trumpin presidenttiys täysin tätä? Mutta tämä ehkä liittyy ylipäätään siihen, että kun just tähän niin kuin epävarmaan maailmantilanteeseen ihmiset haluaa niin kuin laadukasta tietoa. Niin siis tämä. Ei, vaan se edellinen. Eli onko tuossa samoista? Tämä on ihan siis niin kuin dollareista. Joo. Tämä on ihan niin kuin rahamäärässä, joo. Ja tämä on sitten taas niin kuin prosenttiosuus, joo, yleisöstä, että kuinka iso osa on maksanut uutissisällöistä. No sitten se on tietenkin niin kuin kiinnostava, että mihin tämä vaikuttaa. Tämä ei pelkästään liiketoiminnallinen kysymys, vaan tämä yleisömaksujen yleistyminen, jäsenyysmaksujen yleistyminen vaikuttaa myös journalismiin. Esimerkiksi niin, että se ohjaa panostan laatuun, mutta myös niin kuin just pieniin erikoistuneisiin yleisöihin, pieniin erikoistuneisiin aihealueisiin. Eli usein ihmiset on tietenkin valmiita maksamaan sellaista sisällöstä, mitä he muuten saa, mitä he ilmaiseksi saa. Ja tämä parhaimmillaan tämä vähentää nyt tällaista niin kuin klikkijournalismia. Mutta sitten tässä maksumuureissa, jos ne kovasti yleistyy, niin siinä on tietenkin niin kuin eriarvostumisen vaara. Että jos journalismista se on yhä useammin maksumurin takana, niin se voi tehdä siitä eksklusiivisempaa, tavallaan niin kuin elitistisempää. Ja tämä tietenkin varmaan sellaisissa maissa, missä ei ole niin kuin vahva yleisradioyhtiö, niin voi olla iso ongelma. Mutta miksei myös Suomessakin. Mutta sitten ehkä siis semmoinen niin kuin tavallaan tämmöinen vähän ehkä yllättävämpi, ikään kuin kielteisempi kehityskulku on se, että nämä maksumallit voi tai tekee mediosta aiempaa riippuvaisempia yleisöstä ja yleisön tarpeista. Voi käydä niin, tämä on ikään kuin tämmöinen mahdollinen tulevaisuus, että journalismi kehittyy ikään kuin myötäilemään näitä maksavia asiakkaita, niin journalismi menettää sitä perinteistä itsenäisyyttään. Mun on kaikki esimerkit näköjään Hesarista, mutta tämä on niin kuin Hesarin 25. syyskuuta 3. pääuutinen on, että kannattaako talvirenkaat ostaa verkosta vai liikkeestä. Niin mä en tiedä, että tällaista niin kuin palvelujournalismi ei välttämättä pääuutisena olisi ollut vaikka 5 vuotta sitten. Ja nyt Hesari tämän vuoden alussa just uutisoi siitä, miten heidän tilaajamäärät on kääntynyt kasvuun ensimmäistä kertaa 25 vuoteen. Ja tämä nyt voi liittyä siihen, että sitten tavallaan niin kuin huomataan, että ihmiset maksaa ja niin sitten aletaan tehdä tavallaan sellaista journalismia, mitä oletetaan, että tämä niin kuin nimenomaan Hesarista maksava yleisö haluaa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että medioiden täytyy tuntea niin kuin yleisössä aiempaa tarkemmin, mikä taas tarkoittaa sitä, että tarvitaan entistä tarkempaa dataa yleisöstä. Ja siinäkin on tietenkin paljon niin kuin, tällaisia kysymysmerkkejä, arveluttavia mahdollisuuksia liittyy siihen. No sitten viidentenä on tämä alustojen vakiintuminen uutisten jakelussa. Mä en usko, että niinku tällaiset sosiaalisen median alustat häviää, että ne on niin keskeinen osa tätä nykyistä infrastruktuuria. Mutta se on niinku keskeinen kysymys, että onko tulevaisuudessakin muutama Facebookin, Googlen kaltainen iso alusta vai sitten iso joukko pienempiä, erikoistuneempia alustoja. Ja nyt toi, mitä mä alussa näytin, toi, että Facebookin käyttäjämäärät on vähentynyt, niin se
voisi viitata tähän, että tulevaisuudessa olisi niin kuin nimenomaan iso joukko pieniä alustoja. Ja nyt viime viikolla tämä graafisen internetin tai www:n keksijä Tim Berners-Lee niin kuin julkisti tämmöisen oman alustansa, mitä hän on suunnittelemassa omassa startupissaan, joka on nimenomaan tämmöinen hajautunut avoimen lähdekoodin alusta, missä ihmiset omistaisi oman datansa ja pystyisi niin kuin käymään kauppaa vaikka omalla datalla ja luovuttaa oman dataa niin kuin muiden käyttöön. Se on ihan kiinnostavaa, että mihin tämä tulee kehittyä, mutta joka tapauksessa esimerkki myös siitä, että jatkuvasti kehitetään uusia alustoja, jotka sitten haastaisi näitä niin kuin isompia toimijoita. Ja se, mikä niin kuin varmaan lähivuosina tulee yleistöön, niin se, että alustayrityksiin, niiden algoritmeihin kiinnitetään yhä enemmän kriittistä huomioon siihen, että miten alustat muokkaa julkista keskustelua, sosiaalisia suhteita, myös ihmisten psykologiaa. Ja tämä on erityisesti semmoinen niin kuin varmasti kaikkien media-alan ammattilaisten niin kuin nouseva, tämmöinen orastava asiantuntijoiden alue. Ja miten alustat algoritmit, miten ne muovaa yhteiskunnallista todellisuutta, arvomaailmaa ja näin poispäin. Mitä niin kuin yllättäviä negatiivisia tai positiivisia vaikutuksia niillä voi olla. Niin kuin tässä ehkä viimeisen 6-7 vuoden aikana on tapahtunut aika iso muutos niin kuin yleisessä suhtautumisessa sosiaalisen mediaan, mutta ylipäätään internetiin. Että vielä niin kuin 2010-luvun alussa ajateltiin yleisesti, että informaatio, varsinkin avoin informaatio, tekee maailmasta ikään kuin automaattisesti paremman paikan. Arabikevät saa uskomaan, että kun kansalaisille annetaan ruohonjuuritason kommunikaatiovälineet ja tieto liikkuu vapaasti, niin päästään viimeisistäkin diktaattoreista eroon. Obama oli ensimmäinen somepresidentti siinä mielessä, että Obaman kampanja hyödynti sosiaalista mediaa hyvin aktiivisesti ja lopulta hyvin samalla tavalla, mitä Trump teki. Mutta sitten nykyään taas niin kun, Venäjän nousu, kaikki nämä niin kuin Trumpin kampanjaan liittyvät vaikutussuhmuroinnit, kaikki niin kuin tällainen, miten Kiina on noussut niin kuin myös internetissä yhä hallitsevampaan asemaan, miten Kiina tarkkaili kansalaisiaan, antaa kansalaisille tällaisia pisteitä niin kuin algoritmin generoimina sen perusteella, minkälaista dataa heistä kertyy. Tai just tämä, että kun on havaittu tähän, että miten sosiaalisen median yritykset käyttää erilaisia niin kuin psykologisia keinoja, miten he saa ihmiset käyttämään alustaan yhä enemmän. Niin tämä on muuttunut tämän keskustelun aivan täysin, että niin kuin jollain tavalla niin kuin realistisemmaksi, mutta myös dystooppisemmaksi, että enää tällaista diskurssia kuulee yhä vähemmän, että kun tieto vaan avataan ja tieto vaan lisää, niin se tekee maailmasta paremmin. Zeynep Tufek, joka on yhdysvaltalainen mediatutkija, professori, on sanonut YouTubesta, että hän uskoo, että se on yksi 2000-luvun tämmöistä niin kuin eniten radikalisoivista teknologioista. Ja Tufek perustaa tämän raflaavan väitteen siihen, että YouTubella on taipumus suositella niin kuin äärisisältöjä vähän niin kuin kaikille. Että jos hakee vaikka, niin kuin, kun Saksassa oli tämä Chemnitzin äärioikeisesti mielenosoitukset, jos ihminen haki YouTubesta videoita, vaikka uutisvideoita siitä tapahtumasta, niin YouTube hyvin nopeasti alkoi näyttää äärioikeiston natsien propagandaa. Tällaista niin kuin siis vihapuhetta. Ja tämä perustuihan siihen niin kuin tällaiseen tavallaan niin kuin kylmään laskelmointiin, että YouTube ja YouTuben algoritmit on huomannut, että ihmiset käyttää tällaisen äärisisällön ääressä enemmän aikaa kuin ikään kuin neutraalimpien sisältöjen ääressä. Mä en nyt usko, että varmasti just kun näihin asioihin kiinnitetään huomioon, niin näitä sitten myös korjataan, mutta tämä on niin kuin esimerkki siitä, että miten niin kuin paljon tällaisia arvamattomia, hyvin myös synkkiä kehityskulkuja tähän nykyiseen tilanteeseen liittyy. No sitten kuudentena trendinä on niin kuin laadun korostuminen määrän sijaan. Tämä liittyy siihen, että sisällöstä on ylitarjontaa, yleisöt kaipaa yhä enemmän laadukkaita sisältöjä, erityisesti tällaista niin kuin syvällistä, kokoavaa analyysiä ja niin kuin isojen ilmiöiden hahmottamista, isojen kokonaisuuksien hahmottamista ja niin kuin huolellista, luotettavaa tiedonkeruuta. Tähän laatuun pyritään erityisesti erikoistumalla. Jos tehdään yhtä asiaa, vaikka just niin kuin tämä poliitikko EU
erikoistuu EU-politiikkaan, niin siitä tietenkin pystytään tekemään paljon laadukkaampia sisältöä kuin se, että tehtäisiin niin kuin vähän kaikkea. Tai myös lautaa voidaan tavoitella ottamalla niin kuin yleisöjäseniä mukaan, tämmöisiä sitoutuneita yleisöjäseniä, jotka tietää jostain asiasta paljon. Sitten seitsemäntenä trendinä on tekoäly journalismissa. Sitä muistaakseni 6 vuotta aikaa jo, kun algoritmit pystyi kirjoittamaan talous- ja urheilu-uutisia sillä tavalla, että ihminen ei niin kuin huomannut, että ne on koneen kirjoittamia. Toi maalaus, toi Rembrandtin näköinen maalaus, ei ole Rembrandtin eikä edes väärännös, vaan se on tekoälyn tekemä niin kuin Rembrandt-mukaelma. Eli tekoälylle on näytetty iso määrä Rembrandtin maalauksia. Ja sitten tämä on käytännössä toteutettu musta niin kuin 3D-tulostamalla maalikerroksia päällekkäin. Niin sitten tekoäly omatoimisesti maalasi tällaisen teoksen. Ja tämä on esimerkki siitä, että niin kuin nämä tekoälyn rajat jatkuvasti ikään kuin ylittyy. Että se, mikä aikaisemmin ajateltiin, että tekoälyt ei ikinä voi tehdä jotain, niin kuin vaikka tehdä taidetta, niin nämä niin kuin kyseenalaistuu jatkuvasti. Mutta siis lähivuosina tekoäly tullaan käyttää journalismissa ja ylipäätään mediasisältöjen tuotannossa, erityisesti kohdentamisessa, sitten tällaisessa niin kuin kuratoinnissa, tiedonkeruussa, eli tekoälyt hakee verkosta sisältöjä tiettyjen ihmisten, tiettyjen ryhmien tarpeisiin, faktan tarkistuksessa, valheellisen tiedon, harhaanjohtavan tiedon torjunnassa, kielikäännöksissä. Mun käsittääkseni nyt pystytään, onko se Skype, joka on kehittänyt tämän teknologian, että pystytään kääntämään reaaliajassa ainakin englantiin monia kieliin. Ja sitten just tämä automatisoitu uutistuotanto. Mä uskon siihen, että ihan nyt varmasti 10 vuoden kuluessa niin tekoälyt pystyy tämmöisen perusuutisiin kirjoittamaan muutakin kuin talous- ja urheiluuutisiin. Ja jos niin kun edelleen vielä se keskustelu aika paljon siinä, että kuinka paljon tekoäly tulee korvaan ihmistyötä, niin tulevaisuudessa ja ihan nyt seuraavien lähivuosien aikana, niin se keskustelu varmasti siirtyy enemmän siihen, että miten tekoäly voi tukea ihmistyötä. Että jos ajatellaan vaikka mediatuottajia tai toimittajia, niin se tarkoittaa sitä, että toimittajien ja mediatuottajien täytyy tehdä yhä vähemmän sellaista niin kuin rutiinomaista työtä, jotka voi sitten tekoälyt hoitaa mahdollisesti. Ja sitten nämä toimittajat, muut voi keskittyä sellaisiin sisältöihin, mitä vaan ihmiset pystyy tekemään, niin kuin vaikka just syvällisiin analyyseihin, tämän tyyppisiin asioihin. Ja sitten tekoäly myös on, niin kuin nämä alustat, on semmoinen niin kuin media-ammattilaisten yhä tärkeämpi asiantuntijuuden alue. Eli pitää tietää, mihin edes suunnilleen, mitä tekoäly on, mihin se kykenee, mitä sillä voidaan tehdä ja miten nämä suuret yritykset, Facebook, Snap tai kiinalainen Tencent esimerkiksi, miten ne kehittää ja soveltaa tekoälyä. Ja sitten viimeisenä trendinä on toimittajien ja yleisön lähentyminen. Tämäkin liittyy näihin alustoihin, että niin kun yleisöt kuluttaa somessa sisältöjä, niin yleisön suhteesta mediasisältöihin tulee aiempaa niin kun ikään kuin tunteellisempi, affektiivisempi, intiimimpi ja yhteisöllisempi, jolla myös sitten toimittajien myös täytyy vastata tähän ja mediaorganisaatioiden täytyy vastata tähän. Että voi käydä niin, että tulevaisuudessa tai seuraavan 10 vuoden aikana, niin mediaorganisaatioiden yleisön suhteesta muodostuu tämmöinen ei-organisaatio, yksilösuhde, vaan niin kuin yksilöiden välinen suhde, että mediaorganisaatiotkin on ikään kuin yksilöitä. Tätä ajaa myös se, että yleisöt maksaa usein erityisesti sellaisille mediaorganisaatioille, sellaisten mediaorganisaatioiden sisällöistä, joihin ne tuntee jonkinlaista yhteyttä, joihin ne haluaa kuulua, joiden kanssa he samaistuu tai joiden kanssa he jakaa niin kuin arvot ja intressit. Ja on tästä puhuttu tietenkin pitkään yleisön osallistamisesta, mutta ehkä se viime vuosina, niin kuin viime aikoina on ollut aika silleen kuitenkin pinnallista, niin tästä siirrytään varmasti entistä kattavampaan, monipuolisempaan yhteistyöhön. Ja tässäkin just nämä uudet mediaorganisaatiot, uutisorganisaatiot on niin kuin edelläkävijöitä tämän uuden yleisösuhteen rakentamisessa.
koska ne pystyy tietenkin paljon paremmin just sulautumaan näihin kansalaisten verkostoihin kuin tämmöiset jähmeet, isot perinteiset mediaorganisaatiot. Ja siinä oli noit trendit. Onko tässä vaiheessa kellään kysyttävää? Joo. Kysymys tähän väliin. Mä olen itsekin tiedotusopin puolelta alun perin, mutta muista tässä unohtunut. Mä olen itsekin... Joo, Päivi Litmanen Peitsala kirjastojen puolelta. Ja viime aikoina on pohtinut vanhana tiedotusoppineena aika paljon sitä, että näistä skenaarioista puuttuu jotenkin talous aivan kokonaan. Jos me katsotaan, että missä tällä hetkellä liikkuu isomassa, niin meillä on aivan uusia kanavia, joita ei hallita lainkaan. Ja sinne on siirtynyt perinteisen median kuluttajat, eli koko tämä tubeskene ja muu. Ja meidän perinteinen media on ollut pitkälle ajattelussa sitä, että meillä on tilaajia, joille me tuotetaan jotakin. Ja meidän koko mainosmyynti ja muu on perustunut siihen, että me tunnetaan meidän tilaajat. Mutta mä oon sitä mieltä, että tässä jakelupolitiikassa tulee tapahtumaan aivan hurja muutos. Eli se, kuka tällä hetkellä kerää datan siitä, miten asiakas käyttäytyy, niin se voittaa. Ja tällä hetkellä sen käyttäytymisdatan kerää meidän puhelinoperaattorit. Ne on ainoat, jotka tuntee sen käyttäytymisen ja ostopuolen. Ja tämmöisen rakentaminen niin, että ne olisi pieniä toimijoita, uusia medioita, intiimiä yleisösuhdetta, niin sen datan keruun järjestäminen tulee olemaan erittäin vaikea kaikille pienille toimijoille. Kuka on se, joka minua seuraa? No toinen, niiden pienten yleisöjen kiinnisaanti ilman, että sulla on massiivista asiakasrekisteriä tai asiakasdataa, josta sä lähdet niitä seulomaan, on todella vaikeaa, koska paras tapa hukata joku asia on laittaa se internettiin, jolle ei ole markkinointirahaa ihan hirveästi. Ja sikäli mä oon sitä mieltä, että noista trendeistä puuttuu kokonaan jakelun keskittyminen. Meillä on Google, meillä on Facebook. Saksa yrittää tällä hetkellä rakentaa saksalaisen niin kuin oikean median alustaa, jossa olisi TV-lehdet, muut löydettävissä yhdestä paikkaa. Ja ne, jotka on ulkopuolella, ovat niin, kuin niin sanotusti valemediaa. Niin kuin missä meille syntyy sen tyyppinen meidän kielialue? Me ollaan niin pieni kielialue, että Google ei edes meitä löydä, mikäli se tekee maailmanlaajuisen haun. Niin se noin 400 hengen laatumedia, niin sitä ei ole olemassa. Ja tämä tuohon peilaten, että kuka hallitsee dataa, mihin se data on yhdistettävissä ja kuka hallitsee toimitusdataa. Tällä hetkellä toimitus seuraa reaaliaikaisesti kilpailijaa, katsoo montako klikkiä niillä on päällä, montako lukijaa niillä on päällä, splittaa jutut jo nyt, vaihdetaan kuvat, vaihdetaan otsikot, se mikä pelittää parhaiten jää eloon. Ja sen lisäksi meillä on koko ajan toimituksen vieressä esimerkiksi seulonta siitä, että sulla on sellainen hakusanat, että heti kun on Suomi-uutinen maailmalla, niin päästään, että lehdet kirjoittavat Suomesta näin. Koska sana Finland on koko ajan reaaliaikaisessa pongauksessa siihen, että mitä mediassa on. Niin se perinteinen journalistikuva on murroksessa, perinteinen jakelukuva mun mielestä on murroksessa. Joo, tuo on tosi hyvä pointti, ja tämä just liittyy nimenomaan tähän, että niin kuin miten vaikka just Facebook niin kuin tavallaan haalii kaiken datan. Mutta mä en sitten tiedä, että niin kuin, kuitenkin maailmalla noita pieniä mediayrityksiä on tosi paljon, niin niitä on syntynyt niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana. Suomi on oikeastaan just niin kuin, ehkä osittain varmaan tästä kielialueesta johtuen niin kuin poikkeus, Suomessa näitä on ollut tosi vähän. Mutta Suomenkin on nyt ihan viimeisen just parin vuoden aikana. Longplay oli varmaan ensimmäinen, mä en muista milloin Longplay on perustettu, 2011 tai jotain. Mutta niin kun nyt on tullut Must Read esimerkiksi viime vuonna, joka on ilmeisesti nyt jo taloudellisesti kannattava yritys mun käsittääkseni. Ja on tullut paljon niin just tämä Rusketyötä, mikä mainittiin tässä, ja niin kun raport, toimitus, muita vastaavia. Et kyllä mä uskon, että Suomessakin näille on niin kun tietty paikkansa, mutta se on tietenkin eri asia, kuinka moni näistä sit niin kun on elinkelpoisia, kuinka moni tulee säilyyn, kuinka paljon lopulta voi tulla ja näin. Et tässä tää on niin kun tosi, Suomessa tosi, niin kun, tää on ihan parin vuoden sisällä tapahtunut kehityskulku, jota on tosi vaikea ennakoida, mihin se tulee ja niin kun menee. Okei, mä tosi nopea vielä kysymys. Meillä on nimittäin
Anteeksi, nopea. Yksi asia, mikä on pohdituttanut paljon, siis maksumuurihan, ihmiset on tottunut siihen, sen takia ne luvut näyttää siltä, että nousee jonkun verran halukkuus maksaa lehdistä. Mutta mä en ole törmännyt siihen, että lisääntyisi tämä, että voisi ostaa yksittäisen artikkelin, kun ihmiset jakaa niitä koko ajan tuolla netissä, ja sitten ei kukaan osta, tai harva ostaa sen jäsenyyden sen yhden jutun perusteella. Niin. Mutta minkä takia ei ole syntynyt, siis luulisin, että markkinakannuste pitäisi olla siihen, että sen yhden jutun voi eurolla ostaa, jos haluaa lukea sen yhden jutun. Mm. Onko semmoista, tiedäksesi? Tämä on siis kysymys. Siis mä en tiedä, että tuollaista niin kuin olisi. Se hollantilainen firma, jonka nimeä mä en nyt muista, niin nehän tekee vähän tällaista, että saa niin tämmöinen uutisten Spotify-tyyppinen, että kun maksaa tietyn summan kuukaudessa, niin saa käyttöönsä monen eri median sisältöjä, mutta sekään ei niin kuin koske yksittäisiä juttuja. Mutta joo, jos siirrytään näihin skenaarioihin vielä tässä lopuksi, voidaan sitten vielä, jos on aikaa, niin puhun lisää. Mutta tosiaan mä nyt tämän edellä esitetyn pohjalta tehnyt 3 skenaariota, jotka sijoittuu Suomeen vuonna 2030. Nämä ei ole millään tavalla ennusteita, nämä ei pyri niin kuin ennustamaan tarkkaan, että miten asiat tulee kehittyä, ja jonkinlaisia kärjistyksiä, nämä saattaa kuulostaa vähän hassulta, mutta nämä kuitenkin vähän niin kuin peilaa se vaihtoehtoisia kehityskulkuja ja niin kuin logiikkaa niiden taustalla. Tämä ensimmäinen skenaario, mä nimesin virtuaaliyhteisöjen maailmankyläksi, ja tässä Suomi on jakaantunut nykyistä huomattavasti selkeämmin tällaisiin erilaisiin elämäntapaan, ammattiin, vähemmistöasemaan, YMS perustaviin yhteisöihin, jotka on usein, sen lisäksi ne on suomalaisia, ne on globaaleja, ne on usein virtuaalisia, tapahtuu erilaisissa niin kuin digitaalisissa verkostoissa, organisoituu, mutta sitten myös fyysisiä. Sisältöjä tuotetaan ja kohdennetaan tarkkaan hyvin erilaisille ryhmille, ja sitten tässä kohdentamisessa käytetään apuna just näitä sosiaalisia ja psykologisia profiileja, ja hyödynnetään hyvin paljon tekoälyä. Tässä maailmassa tällaiset pienet, erikoistuneet, ikään kuin autenttisuuttaan korostavat mediat menestyy. Sen takia ne menestyvät, ne kykenevät usein isoja medioita paremmin vastaan tähän niin kuin erityneeseen kysyntään, erityneisiin tarpeisiin. Yleisöt on valmiita maksamaan just tällaisista kiinnostuksen kohteisiinsa erikoistuneista ja ennen kaikkea niin kuin kulttuurisen makuunsa sopivista laatusisällöistä. Ja tässä pirstoutuneessa maailmassa, pirstoutuneessa kulttuurissa jaettua käsitystä totuudesta on vaikea ylläpitää, ja tästä niin kuin totuuden jälkeisyydestä on tullut pysyvä ongelma. Nyt olisi ajatus, että haluatko sä kertoa sen äänestä? Joo, no mä voin tässä lyhyesti. Me haluttaisiin kysyä myös tähän niin kuin keskusteluun ehkä herättelynä myös sitä, että miltä tämmöinen visiokuva näyttää teidän mielestänne. Me ollaan hyödynnetty tuommoista Mentimeter-sovellusta. Te pääsette omalla laitteella, jos te menette tuommoiseen osoitteeseen kuin meku.fi/visio1, niin siinä on 2 kysymystä, mitkä pitää arvioida 0-5 asteikolla. Ensimmäinen, että kuinka, nyt mä en muista kummin päin nyt kysymykset on, mutta siinä on 2 kysymystä. Toinen käsittelee sitä, että kuinka uskottavana te pidätte tällaista visiota ja kuinka toivottava se teidän mielestänne on. Ja menemällä tuohon osoitteeseen te pääsette siihen äänestämään, ja kohta sitten kootusti näkyy kaikki tulokset sitten tuolla taululla. Et voitte hetken aikaa miettiä ja sitten äänestää, kun olette valmiita. Ja sanokaa, jos tulee jotain ongelmaa. Skenaariosta voisi sen verran vielä sanoa, että mä oon pyrkinyt tekemään nämä silleen, että ne olisi niin kuin tavallaan tässä toivottavuudessa ja todennäköisyydessä suunnilleen saman verran, että yksikään näistä ei ole niin kuin ns. Utooppinen eikä yksikään näistä ole niin kuin dystooppinen. Näissä kaikissa on sekä niin kuin ikään kuin hyviä että ei niin hyviä, ei niin toivottavia elementtejä. Okei, onko joku vielä äänestämässä? Onko tässä lopullinen tulos? Nyt tuli vielä 1, 24, 26. Onko tämä iso pallo niin kuin keskiarvo? Joo. Vai? Joo.
Ja nyt on 30 ääntä annettu. Aika hajautuneita näyttää. Joo, niin. Joo, niinpä. Tämä aika kuitenkin niin kuin, tämä pidetään kuitenkin ehkä voittopuolisesti. No. Ei, 33 ääntä on. Joo. Et ole niin kuin suht toivottavana ja myös niin kuin suht todennäköisenä. Ehkä painottuu kuitenkin tuonne toivottavuuden ja uskottavuuden puolelle. Haluaisi joku kommentoida tätä visiota tai omaa äänestystä perustella? Vai miltä tämä, Juho, sun mielestä näyttää? Haluatko kommentoida silleen pikaisesti? Hei, haluatko ottaa tämän mikin, niin kuuluu tuonne lähetykseen myös? Pikaisesti kommentoin oman kirjastotyöni näkökulmasta. Mä äänestin 2-2. Mä en pidä tätä kauhean toivottavana, koska mun mielestä tässä näkyy eriarvoisuus. Ja olen huolissani siitä, että onko tulevaisuudessa vain rikkailla ihmisillä varaa luotettaviin uutisiin. Jos tuo on munkin mielestä tosi olennainen näkökulma just tässä, että tämä on yksi tosi iso riski niin kuin nykyisessä kehityksessä. Että ehkä lopussa vielä, vai niin, mennäkö? Joo. No niin, mennään seuraavaan. Joo. Ja sitten toinen skenaario on globaali laatujournalismi näyttää kyntensä. Tämä lähtee siitä, että tämmöinen NS-perinteinen laatujournalismi on kysytty ennen kaikkea tämän epävarman maailmantilanteen vuoksi. Suomalainen journalismi on korkealaatuista, mutta usein varsin kallista kuluttajille. Tässäkin skenaariossa erot, tai erityisesti tässä skenaariossa erot kansalaisten tiedossa on kärjistyneet. Journalismi on hyvin itsenäistä, ennen kaikkea sen takia, että koska mediayritykset saa niin paljon tuloja yleisöltä, että heidän ei tarvitse ikään kuin miellyttää mainostajia tai niin kuin alusten algoritmeja. Suomalaiset toimittajat tekee yhteistyötä globaalisti ja uutisten näkökulma on usein globaali. Tästä ehkä tämä veroparatiisiselvitys, Panama paperit -selvitys oli jonkinlainen signaali. Oliko se nyt viime vuonna? Ja tässä just näkyy tämä medioiden itsekriittisyys, eli erityisesti tässä skenaariossa mediat tarkkailee omaa toimintaansa, omia vinoomiaan keräämällä ja analysoimalla dataa toiminnastaan, ja tämän kautta sitten pyritään laatuun ja myös niin kuin luottamuksen rakentamiseen. Tässä skenaariossa tekoälyjä on kehitetty erityisesti siihen suuntaan, että pystyy arvioimaan sisältöjen paikkansa pitävyyttä ja jopa yleistä laatua, laadukkuutta. Ja tässä skenaariossa yleisöt, suomalaiset, on entistä tarkempia datastaan ja yksityisyydestään, mutta tässäkin niin kuin erot eri sosiaaliluokkien välillä on isot, että usein niin kuin korkeasti koulutetut, hyvin toimintulevat hallitsee datansa paljon tarkemmin kuin taas sitten vähemmän koulutetut ja niin kuin ei, vähemmän keskiluokkaiset ihmiset. Heillä ei välttämättä niin kuin varaa edes olla niin tarkkaa datastaan, vaan ilmaisia palveluita vastaan sitten joutuu luovuttamaan dataa yritysten käyttöön. Nyt tehdään sama äänestys, kun nyt harjoiteltiin tuo ensimmäisen kerran, niin sama äänestys myös tälle tulevaisuuden skenaariolle. Nyt te pääsette loogisesti seuraavaan äänestykseen meku.fi/visio2 osoitteen kautta. Ja samat kysymykset. Eli kuinka uskottavana te pidätte tätä skenaariota ja kuinka toivottavana toisaalta se näyttäytyy? Näyttäisi vähän siltä, että alkaa kehittyä tuohon suuntaan, että pidetään varsin uskottavana kehityssuuntana, mutta ei toivottavana. Eli aika tämmöinen niin kuin dystoppinen näkemys ehkä muodostuu tästä.
Okei, siihen näytti. Ei vielä, vielä tuli muutos. Haluatko joku kommentoida tähän visioon liittyen omaa äänestystään? Miltä tämä visio teidän mielestä näyttää, tai skenaario? Mun mielestäni tämä on Suomen olosuhteessa huomattavasti todennäköisempi kuin tuo edellinen, koska tässä on hirveän paljon datan analysointia, itsekritiikkiä. Tässä on vähän enemmän tämmöistä teknistä näkökulmaa. Sen sijaan tämä on itse asiassa jopa jossain määrin mun mielestä toivottavampi, kun se äsken äänestin 2-2 ja tähän mä laitoin nyt 3-3. Mun mielestäni tämä on Suomen olosuhteessa varsin todennäköinen. Mm. Tähän näyttää vähän enemmän sisältävän semmoista vallan keskittymistä. Keskittymistä kuin se edelliseen. Siinä mielessä se edellinen skenaario oli mun mielestä toivottavampi, mutta toisaalta sitten tänne, että kun tässä molemmissa on se, että yleisön maksukyvyllä on aika paljon merkitystä molemmissa tapauksissa, niin mun mielestä nämä molemmat skenaariot tarvitsee ehdottomasti tuekseen vahvan tämmöisen julkisen palvelun median, niin kuin meillä Suomessa tällä hetkellä onneksi on. Kyllä. Siirrytäänkö viimeiseen? Joo. Tässä viimeisessä itse asiassa onkin tämä Ylen rooli iso. Eli tämä viimeinen skenaario, kolmas skenaario on nimeltään yhtenäiskulttuurin paluu. Tässä suomalaisten mediakulutus keskittyy ikään kuin kaikille, koko kansalle suunnattuihin mediasisältöihin, ja Ylen rooli on kasvanut nykyisestä huomattavasti. Ja tätä kehitystä on ajanut suomalaisten enemmistön kyllästyminen yhä hajautuneempaan ja aggressiivisempaan epämukavaan, epämiellyttävään julkisen keskusteluun, entistä tai yhä kärjistyneempään julkisen keskusteluun. Uutisjournalismi on arvossaan ja yleisöt arvostaa erityisesti analyysejä taustatusta, koska ne auttaa ymmärtämään tätä niin kuin jaettua maailmaa. Suomalainen kulttuuri on hyvin niin kuin mukaansa ottava, mutta toisaalta kansainvälisesti verraten tosi yhdenmukainen, mikä voi tässä maailmantilassa niin tilanteessa olla myös niin kuin iso ikään kuin haittatekijä. Ja sitten tämä niin kuin jaettu kulttuuri ja hyvin toimiva julkinen keskustelu, laadukas journalismi takaa perusluottamuksen yhteiskunnallisiin instituutioihin ja tällaisiin yhteisesti tunnustettuihin faktoihin. Ja tämä laaja luottamus edesauttaa yhteistyötä ja yhteistyö esimerkiksi Ylen muiden mediayritysten ja yleisön kesken on tosi yleistä ja kattavaa. Ja tätä skenaariota te pääsette äänestämään osoitteessa meku.fi/visio3. Ja samoista näkökulmista, eli se uskottavuuden ja toivottavuuden näkökulmista. Joo. Näyttäisi, että tämä on varmaan toivottavin näistä, mutta samalla myös epätodennäköisin. Okei, haluatko joku kommentoida omaa näkemystään yhtenäiskulttuurin paluuseen? Erityisesti minua kiinnostaa tuo uskottavuuden pienuus. Miksi tätä pidetään epätodennäköisenä? Se
liian täydellinen. Mm. Siinä on kaikki positiiviset asiat, mitä niin kuin haluttaisiin tietoa. Niin, mutta tässä on tuo yhdenmukaisuus, mikä voi olla myös tämmöistä niin kuin... Meillä on kuplautuminen käynnissä. Niin. Se on siis tärätä trendiä vastaan, että vaikka kyllä. Monenkin osatrendi tulisi, se päätrendi on kuitenkin se, että ihmiset ryhmittyy mielipideryhmiin. Kyllä, kyllä, joo. Mä olen kanssa miettinyt, että on tuo paita, kun moni jotenkin on hyvin mielissään siitä hajautuneesta ja aggressiivisesta. Se on totta, se on totta. Se on, joo, tosi hyvä pointti. Joo. Niin, niinpä. Mutta toi tarkoitus sille, että meillä on joku yhtenäiskulttuuri, tämmöinen, jota joku voi persuuttaa, ja sitten, että sitten meillä on tämmöinen niin monikulttuurinen kupla. Kyllä meillä on mahdollista niin hyväksyä erilaiset niin lähtökohdat, että meillä on kuitenkin jonkunlainen niin sosiaalinen integraatio ja kulttuuri-integraatio, että me ymmärretään toisen, niin tullaan toimeen. Et tavallaan mä en näkisi niitä vastakohtana. Joo, kyllä. Kyllä. Siitä meistä. Kyllä. Ja mä itsekin ajattelin just siinä näkökulmasta, että Suomessa on kuitenkin perinteisesti ollut hyvin yhtenäinen kulttuuri, että se voi niin kuin tulevaisuudessa tavallaan ikään kuin nousta uudelleen pintaan. Joo. No, jos joku haluaa vielä suoraan taas, mä olisin ehkä yleisemmin sitten. Se kommentoida? No, siis mä debatoin sitä vastaan, että Suomessa Suomen mittakaavassa olisi ollut yhtenäinen kulttuuri. Meillä on ollut yhtenäinen uutiskulttuuri, mutta jos nyt mennään ihan niin kuin, kuinka moni teistä katsoo Huutokauppakeisaria vakituisesti tai mahdollisesti Love Islandia ja niitä ja näitä. Ja niitä on katsottu aina. Missikilpailut on ollut hirveän suosittua, mutta ei välttämättä Paasion puhe. Mm. Eli se, että mihin me etsitään nyt yhtenäiskulttuurilla, niin alakulttuureita on ollut aina, mutta nyt meillä on globaaleja alakulttuureja. Mm. Se on ehkä se ero, että minkä takia me ei päästä enää suomalaiseen yhteiskulttuuriin, koska ne alakulttuurit ovat myös Suomessa globaaleja. Yleinen kommentti vielä loppuun. Mikko Salo, minulla oli tilaisuus osallistua tuohon, mistä Anni oli suomalaisia sinne tähän eurooppalaiseen pohdintaan. Ja siitä kommentista ehkä yleisesti näihin. Niemann Lab tekee tosi kovaa duunia, mutta näkökulma on aika jenkki ehkä. Kyllä. Ja se näkyy tässä. Ja sitten nämä skenaarioissa mun mielestä oli tosi mielenkiintoista, todella provosoivia. Oliko sitä aika vaikea löytää itseensä? Mutta sitten linkkinä siihen, mitä sä sanoit näistä jakelukanavista. Ja sitten toisaalta, mitä sä paljastit tästä Tim Berners-Leen suunnitelmasta. Että nämä on sellaiset, jotka voi niinku todella muuttaa tämän skenen. Kyllä. Ei se, mihin me halutaan uskoa tai mitä me toivotaan, vaan se on ne jakelukanavat, että siinä digitaalisissa kanavissahan tässä mennään. Ja siellä siis Euroopan laajalla puhutaan tietosuojasta. Nouseeko Eurooppaan aivan uuden tyyppinen kulttuuri, koska sitä henkilö pitää suojata. Ja tämähän ei tapahdu Jenkeissä. Niin. Tämä pitäisi nyt ottaa tosi tarkkaan huomioon tässä suomalaisessa kautta eurooppalaisessa keskustelussa, koska Jenkit ei sitä tee, koska se ei ole siellä niin kuin realismia näillä näkymin. Ja se tulee Euroopasta, jos on tullakseen. Ja se tulee vaikuttamaan tähän kaikkeen. Ja mä en ollut kuullut tästä, tämä kuulosti tosi mielenkiintoista, että jos internetin kehittäjä on kehittämässä open source, open data henkisen jutun, niin sillä on... jotain ehkä mahdollisuuksiakin, mutta se voi olla sitten se visio ja toivottavuus, että se jää nähtäväksi. Pieni tarkastus faktantarkistajana, niin kukaan faktantarkistuspiireissä ei usko, että tekoäly pystyy tekemään faktantarkistuksia. Ne on niin kontekstiriippuvaiset ja sieltä kuuluu sellaisia kuin satiireita, tällaisia skeneen, jotka on aivan mahdottomia, mutta sinne saadaan jotain apuja. Ja se oli varmaan se sun pääpointti. Mutta ettei vaan kenellekään tule tällaiset totuusmasinat. Ja siinä mielessä faktantarkistus tulee säilymään, verifikaatio faktantarkistus tulee säilymään varmaan sellaisen laatujournalistin korena ja myös niin kuin omana niin sanotusti alalajina, ja toivon tämän osalta tietenkin, että Suomi olisi näissä mukana, mutta se vaatii nöyryyttä. Joo. Kiitos. Tuo on tosi hyvä tarkennus, joo. Joo, kiitos mun puolesta. Tässä on vielä nämä trendit yhdellä kalvolla, jos haluatte ottaa kuvan tai vielä palauttaa mieleen noita, mutta se oli multa kaikki. Kiitos paljon. Kiitos paljon, Juho Ruotsalainen.